Joo, elikkäs mua lähestyttiin tuossa viikko sitten tai jotain sinne päin niin kaupallisessa yhteistyössä tuolta eranto.fi verkkokaupasta. Sieltä ehdotettiin, että pääsisin testailemaan jakkivieheitä ja esittelemään vähän niitä ja samalla mainostan pikkusen sitä heidän verkkokauppaansa, eli jos jakkivieheitä menette ostaa, niin eranto.fi, sieltä niitä saa. Ja tosiaan en tiedä yhtään mitä täällä on, jotain ehdotuksia mä laitoin sinne, mitä he laittaisi tänne laatikkoon vieheitä. En tiedä yhtään mitä sieltä on tullut nyt sitten. Niin pääsette nyt mun kanssa avaamaan tämän paketin, niin nähdään mitä siellä on ja mitä me niillä keksittäisiin. En tiedä tuleeko sellainen video, että vaan yhdessä paikassa kokeillaan vai teenkö niin, että kokeilen monessa eri paikkaa ja teenkö sit siitä semmoisen kohteen. Videon ehkä tulee nähtäväksi. Täällä on näitä superlinkoja ainakin jonkin verran. Sitten on joku tämmönen, mikä tää onkaan, joku superlinko spinneri, missä on tuo jigit perässä ja mikä ihme tämä on? Superuistin matalin ja ruohikkoisin vesiin. Tää on joku ruohouistin, olisiko tää hauelle? Mielenkiintoista. Tailspinneri. Pientä lusikkaa. Tailspinneri. Olipas monta näitä jigi-uistimia eri väreissä, superlinkoa, sitten näitä jotain tämmöisiä jänniä hauki ruohouistimia tossa noin ja superlinkoa isommassa koossa, tossakin isommassa koossa, taas tällainen, täällä on paljon näitä yhdenlaisia. Sitten oli tailspinneri, lusikkaa, superlinkoa. Onko tää vähän isompi tailspinneri? On tossa ainakin yksi pienempi, pari pienempää tailspinneriä ja sitten olisiko noin pari isompaa. Ja vielä yksi pienempi tommonen. Ton värinen tommonen jigi-lippahommeli vielä ja tommonen pienempi superlinko. Sellaisia sitten löytyi sieltä. Mä vähän luulen, että näillä ehkä haukea tai ahventa lähdetään pyytämään. Todennäköisimmin. Näitä toki voisi heitellä, kun ollaan menossa Lappiin tossa noin, niin loppukesästä taas, niin noita superlinkoja kyllä sielläkin. Ja noita pikkulusikoita. Mutta joo, katsotaan sitten kun ollaan siellä missä kokeillaan, niin video jatkuu sieltä varmaankin sitten. No niin, nyt tultiin tämmöiselle metsälammelle kokeilemaan näitä jakkivieheitä. Pitkään aikaa ole käynyt tämmöisellä metsälammella. Ei tää nyt mikään hirveän syrjäinen ole, kun tuossa menee iso tie vieressä, mutta kuitenkin ei me hirveän kaukana olla pääkaupunkiseudulta. Katsotaan tulisiko jotain.
Tässä meillä olisi nyt näitä vieheitä mukana. Hyvän näköinen spotti tässä kanssa heti. Oikein tuommoista kutsuvan näköistä lumpeikkoa ja kaikkea. Niin. Tää on vaikka tommonen aluksi kiinni. Kokeillaan vähän eri juttuja. Tää oli tommonen haukiruohouistin. Vähän overkill-haavi ehkä mukana, mutta mä tarvitkaan syvälle mennä ainakaan haavaamaan. Hyvän näköisesti ui sieltä. Narrokin on ehkä ihan sopiva. Suosiolla pistin perukkeen tohon. Tämmöisessä paikassa voisi hyvin kuvitella, että haukia nimittäin on. Ja uusi kamera tosiaan käytössä. Uusi kamera ja uusi mikrofonikin, tai mikrofonia erillistä ei ollut koskaan aiemmin, että se on nyt tämmönen päivitys. Varmaan vähän ääni kuuluu paremmin nyt, ihan sama tuuleeko vai ei tuule. Ei ota niin paljon häiriötä sitten. Hyvä parannus. Nyt siellä muuten pyörähti jotain tuolla. Ihan kuin olisi pyörähtänyt tämän perässä. Laitetaanpa tommonen Flotail kiinni. Siinä on tommonen jigi tommosen lippauistimen perässä. Pitkä heittonen on. No nyt on kyllä houkuttelevan näköinen kaatunut puu tossa. Olisikohan siellä joku odottamassa meitä? Toivotaan. Ruokakalankin voisin ottaa, jos tulisi sellainen sopivan kokoinen hauki. Mikäs se oli? Nyt sitä kävi kyllä joku iskemässä. Kai. Mitä vitsiä? Mitä? Se oli muuten iso. Ei vitsi. Ei koukuttunut. Mä en saanut kunnon vastaria, kun mä en tajunnut, että se oli sen suussa. Mä luulin, että se iski ohi ja sitten se olikin sen suussa jotenkin hetken. Ottaiskohan se uudestaan? Mä en kyllä tiedä, saanko mä sen tuolta kelattua pois. Jos se ottaa uudestaan. En tiedä, ottaako uudestaan. Se oli kyllä ihan hyvän kokoinen jo niinku. Näytti kelpaavan ainakin hauelle. Mikä sydänkohtaus. Ei se ole aina niitä pitkiä heittoja. Kyllä tommonen lyhyempikin heitto oikeaan kohtaan toimii.
Voi. No jotain actionia saatiin kuitenkin. Se olisi ollut hyvän kokoinen ruokakalakin. Ja nyt kun on toi pre-record-ominaisuus tässä kamerassa, niin saan nuo tilanteet kamerallekin. Tää on ihan jännittävää puuhaa tää hauenkalastus. Saankohan mä tästä vedettyä mitään haukea rantaa edes? Nyt on punainen fluoteili tuolla siiman päässä. Hei, siellä on kala. Yes. Jee. Tää on hyvän kokoinenkin. Yes. Mahtavaa. Uhuhu. Nyt on koko lampi hauella. Toi on tommonen, joku 1,5 kiloinen ainakin. Just täydellinen ruokakala. Yes. Kyllä nyt lähtee. Se otti tohon punaiseen fluoteiliin. Nätisti siinä suupielessä. On tiukka. Tää ottaa pihdeillä se irti tosta. Se on hyvä. Siitä ruokakalaa. Joo, katsotaanpas. Mitä se painaa? Kilogrammat. On se 800 kilo kuitenkin. Ihan hyvän kokoinen tämmöiseen lampeen. Tää vielä heitellä vähän lisää. Katsotaan, että mitä muuta sieltä voisi noilla jakkivieheillä tulla. Saisiko ahventa jollain, jos laittaisi tommosen lipan tai lingon. Tämmönen jakkilinko. Tommonen vähän luonnollisemman värinen. Tässä olisi ollut hyvä olla tietenkin toinen vapaa, niin kuin ahvenvapa mukana. Että vähän semmonen herkempi ja missä olisi ollut fluorokarbon siima, mutta toisaalta täällä on niitä haukia, niin ja kuinka hyvin siinä olisi käynyt kuitenkaan sitten haukien kanssa. Oho, mitä vitsiä. Koskaan tiedä mikä, onko tää niinku lumme vai ahven vai hauki vai mikä tuolla tärähtää. Pitkä heittosia nämä ainakin kaikki. Superlingot ja lingot ja fluoteilit. Fluoteileissa siis on tommonen, onko se superlinko mikä siinä on niinku edessä. Siinä on sen verran painoa, että se kyllä lentää. Ei näy ahvenia. Mikä vitsi se oli? Ottiko vaan lumpeeseen? Tää on kyllä nätti paikka kalastaa.
yrittävä varata, ettei vajota tonne suohon. Tää on vähän huolestuttavaa kyllä. Vähän sketch. Heitellään tää kohta tästä vielä ja sitten ruvetaan lähtemään. Piti vaan testaa vielä, että olisiko täällä ahventakin. Ihan kun sitä olisi käynyt ahven tuossa nykimässä äsken. Tuonne oli kyllä pakko olla ahve. Mitä vitsiä. Aivan pakko olla ahve. Tää on vaan ihan liian jäykkä tää vapaa. Selkeästi joku sitä käy niinku vetäsemässä siellä. Heitetään tämmöstä Jakki Special lusikkaa vielä, tommonen pieni. Tähän vois ahvenkin ottaa. Varmaan hauki ja ahven molemmat kelpuuttavat. Pikkulusikani. Tää on ilmeisesti myös tarkoitettu sitten niinku jalokalalle. Samat on luoteilin ja lingon kanssa, niin nekin myös pitäisi olla jalokalalle suunniteltu. Ei oo totta. Saatiinhan me se ahven lopulta. Ai vitsi. Tää on kyllä, tiedä onko tää elämäni pienin ahven ehkä. Otin tästä niinku, tässä on tämmönen sulkuportti, niin tänne edestä vetäsi. Tai sehän näkyy tuossa videolla, kun on se pre-recording, niin mä unohdan aina, että nyt ne tulee kaikki. Ei tarvii näitä vaikeasti uskomattomampiakaan tarinoita selittää, kun on todistusaineistoa. Mä mietinkin, että siinä kävi heti joku, kun mä yritin tässä, vetäisin tästä yhden kerran. Oi voi. No. Eikö täällä tän isompia ahvenia oo? Joo, tää on viimeinen kohta, missä nyt heitetään. Muutama heitto ja sitten lähdetään. Näyttää ainakin ahvenia kiinnostavan tää pienempi linko. Lapinto joku pikkukala. Heitetäänpä sinne. Yksi heitto vielä. Tuosta rantalinjaa pitkin. Joo. Lopetellaan tähän. Se oli sitten sellainen video. Toivottavasti tykkäsitte ja
sitten taas seuraavaan kertaan.